Ja sinä, ystäväni, olet syypää, etten minä pääse tietoineni tukikohtaan. Sinä olet vain lelu! Sinä olet vain lelu! Kiitos kaikille, kiitos. Ei tuo ollut lentämistä, tuo oli putoamista tyylillä. Nuket varmaan tykkää susta. Opettaisitko mua? Voi hyvät hyssäkät! Pidä suus. Eiköhän ymmärrä, etten ole mukana? Olen eksynyt. Olen hukattu lelu. Buzz Lightyear logikirja. Olen paikallisen sheriffin kanssa jättiläismäisellä bensa-asemalla. Sinä! Valitseeko Andy minut? Ei välttämättä! I got this! Sheriffi, nyt ei ole aika panikoida. Nyt on loistava aika panikoida. Olen hukassa, Andy on poissa. He muuttavat 2 päivän päästä ja se on sinun syysi. Minun syyni, jos et sinä olisi tyrkännyt minua ikkunasta. Vai niin? Jos sinä et olisi tullut typerällä Pahvialuksellasi. ja vienyt kaikkea, mikä oli tärkeää minulle. Älä puhu minulle tärkeästä. Sinun takiasi koko tämä universumi on vaarassa. Tää! Mitä sinä höpötät? Get out!